Olemme Sari ja Arto, suomalainen pariskunta, joka toteutti unelmansa ja muutti pääkaupunkiseudulta Piemonten maaseudulle. Remontoimme yli 100-vuotiasta 664 taloa 450 metrin korkuisen kukkulan päällä Monferraton viinialueella. Haaveenamme on remontoida ja sisustaa talon pieni majatalo, keramiikkapaja ja tilausravintola sekä oma kuntosali. Puutarhassa unelmoimme hyötykasveista ja ehkä myös kanoista ja kaneista. Mukana matkassa ovat kissamme Uuno ja Tähkä. Kanavallamme seuraat arkeamme Italian maaseudulla. Tervetuloa mukaan! Olisikohan se aika ottaa joulukoristeet pois? Oho, mitähän nää on ollut näissä? Kaikki hyvin. No nyt on todistusaineistokin on. Ai. Kaikenlaista harmia. Missä tää pää on? Toinen pää on toki tuolla seinässä, mutta missä toinen? Oli täällä vielä näitä palleroitakin. Oi. No niin, sitten vielä valot. Ei oo mikään ihan yksinkertainen. Tiedä, onko se koskaan? Ei ollut vähän aikaa kuusta, ei muistanutkaan miten vaikeaa tämä on tämä purkaminen. Tietysti yksin joutuu sitä tekemään. Sarja Suomessa. Oi, onpa se. Yes. Sittenhän se pitäisi viedä ulos. On ollut vähän ongelmia, ei vähän, aika paljon ollut ongelmia tuon kaasupoiderin kanssa. Se on tässä kaapissa. Ongelmana nyt on ollut se, että sinne on kosteutta muodostunut nyt tonne sisälle. Sieltä tippasee joku. Huoltomies on tilattu. Toivottavasti tulee huomenna. Ja ongelma tosiaan se, että kun tässä on maadatuspiuhat, niin jos ne kastuu tai tulee kosteutta, niin se lyö sähköt poikki. Sähköt oli siis pois useamman päivän tossa hetki sitten ja oli aika tuskasta. Kaikin puolin työnteko ja muu oli kyllä vaikeeta. Ehkä tää nyt menee vielä hetken. Meillä on tarkoitus kartoittaa muita lämmitysmuotoja. Luovuttaisi tästä ja ihan kätevä tää on ollut ja tää on nopea, mutta me haluttaisiin luopua tästä. Se ei ole ekologinen tai kovin vihreä vaihtoehto. Lähdetään kuusta nostaa. Uuno nukku tossa ja nyt sitä ei näy missään. Pieni aavistus, että olisiko se livahtanut sisälle. Nyt se on aivan hiljaa tää. Jossain tästä mä kuvittelen. Uuno. No, ehkä se ei tullutkaan sitten.
No siellähän oikeasti oli. Ei ollut tullut sisälle. Unokin on hukannut pantansa. Niitä aina menee. Ne on semmosia, mitkä napsahtaa auki, jos ne jää vähänkään kiinni johonkin. Tietysti turvallisuuskysymys, mutta niitä nyt menee aika paljon. Täytyy ehkä käydä kattoo sieltä varastosta, olisiko se siellä. Tuossa näkyy hienosti tuo tolppa, tuo ihan naurettavan vinossa. Ja sitten sitä on jotkut elukat, tikat tai muut on hakannut sitä, tai muuten se on lahonnut, niin kyllä villin näköinen kapistus. Kuka sieltä tulee? Joo, mennäänkö me kattoo? Ja se onkin hyvä, tai vähän ehkä huono kattua, kun portti on lukossa ja avaimet on jossain muualla kuin taskussa. Täytyy kiertää siis toiselta puolelta. Tänään remppamies katteli vähän sitä autotallia tai mikä on nyt puutarhavarastona. Ja sitä pitäisi nyt tyhjentää, että ne saa purettua siitä sen katon pois. Se on vähän ehkä huonosti aikaa tehdä mitään, kun työpäivän jälkeen lähtee tää tekemään. Tässä on ehkä tunti reilu, että tulee pimeätä. Aha. No niin, eipä mun tarvinnutkaan näköjään tehdä täällä juurikaan mitään, kun lakasta. Jeps. Oikeesti oli tarkoitus, että mä tänne tyhjennän tää varaston. Toki en tiedä, olisinko saanut sitä tyhjennettyä ihan tässä aikataulussa, mutta ilmeisesti työmiehillä oli sen verran kiire, että pitää päästä purkua jatkamaan, joten he oli tehneet sen meikäläisen puolesta. No niin, pimeys alkaa laskeutua. Lakasin nopeasti tämä, ehkä nyt vaan, että miltä tämä on näyttänyt tämä tila. Ja sitten miltä se rempan jälkeen näyttää. Kissat on vähän ihmeessä. Jonkun verran lisää tulee tätä tavaraa tänne. Täytyisi nyt vaan seurata, että meidän killit keksi mitään outouksia. Täytyy sanoa, että kyllä nämä työmiehet on kyllä aika huomattavan paljon järjestelmällisempiä kuin minä. Niin, sinne tuli peili. Miltä se näyttää? Niin, kun kaikkia uusia juttuja on täällä sinun kodissa. No niin, vielä kurkkaus tänne keittiöön. Täältähän on piikattu ihan kunnolla lattiaa. Täällä on tämmösiä reikiä tässä lattiassa. En tiedä mistä antaa sitten periksi. Ton verran tossa on tavallaan niin kuin korotettu tätä lattiaa. Ja nyt sitten on tosiaan tarkoitus tällainen alemman
eikö siis tuohon ylemmälle tasolle tehdä sitten kokonainen valuu ja poistaa tuo onkalo tosta. Saadaan vähän korkeammaksi tuota alakerran kattoa tai vähän jotenkin typerä rakenne. Nyt tuolla on ehkä joku 185 senttiä toi huonekorkeus tuolla puutarhavajassa ja se ei kyllä ole kovin paljon se. Mutta homma jatkuu tähän pimenevään tammikuun iltaan. No mikä nyt on noin kauhea? Aamulla oli vielä jonkun verran lunta. Nyt sitten päivän aikana niin se on sulanut tästä aika pitkälle ja aika lämmin keli sinänsä, mutta vielä vähän näkyy tuota lunta tässä. Todennäköisesti tämän ja huomisen päivän aikana sulaa pois kokonaan. Siellä on vielä meillä remppamiehet hommissa. Varmaan viimeistelevät tässä iltapäivällä tätä työpäiväänsä. Tällä puolella laaksoa ei ihan kauheasti ole lunta korkeammilla huipuilla. Ei ole vielä syönnin aika. Niin, meidän pikku vauva. Näkyy, että on purettu tiiltä taas, tai seinää ton. Samalla vähän käytetään tähkää kävelyllä, kun tuntuu olevan niin tylsää. Lunta. Mitä sinä syöt? Mitä sinä sieltä löysit? Onko kissan minttua? Vai ruohoa vaan? Tossa joku päivä nosteli vähän näitä kiviä tästä pois, kun tässä on osittain, niin kuin näkyy tuossa oikealla tuo muuri sortunut. Heittelin vähän niitä pois, että tästä pääsee paremmin kulkemaan. Mutta varmaan jossain vaiheessa ainakin vähän parempaan kuntoon laitetaan näitä. Mitä ihmettä tähkä? Mikä tuo ääni oli? Ei ikinä kuullut. Tekkäskö se sinun kurkkuun vai mitä tapahtuu? Mikä kutsuhuuto tuo oli? Miltä se näyttää? Remontin edistyminen. Ollaan vielä purkuvaiheessa. No niin. Nyt lähti työmiehet sitten päivän päätteeksi, kun tekivät vielä kuorman tuosta purkujätteestä. Okei. Homma on edennyt tasaisesti ja varmasti. Eli täältä on nyt seinät purettu. Näyttäisi ehkä, että yläkerrastakin on purettu. Tästä näkyy myöskin tää, että sinne on tehty reikä tonne alakerran varastoon. Ja tässä nyt ehkä näkee, että nämä lattiat on tässä eri tasossa. Ja sen takia tähän oli rakennettu nyt sitten niinku se korotus. Mitä sanoo Uuno? Kauhea mutina. Joo, ja sitten ehkä jos katsoo tuonne
ylös, niin nähdään reikiä tuolla. Eli tää alkaa olemaan aika, sanotaan, että ei kauhean hyvin kasassa enää tää meidän paikka. Että ei ihan pieni remppa niin kuin missään tapauksessa ollut tämä. Ja niin, tässä yläkerran näkymät. Ei sitä ollut vielä sitä seinää purettu, mutta tuohon oli tehty reikiä tuohon varmaan siihen kohtaan, mihin sitten ne molemmat tai molempien seinien linjat tulee. Siitä näkee, että minkä paksuinen lattia on tällä hetkellä. Tätäkin vahvistetaan nyt sitten vähän. Tältä näyttää tämä huoneisto. Joo, kävi jostain tuossa muutaman säkin pellettejä, niin tiputetaan ne tuohon tai tähän autotalliin. Mä lähden tonne laskureissulle ja käymään Suomessa, niin meille tulee tänne sitten kissavahdit, niin on sitten pellettejä, mitä tuossa takassa polttaa. Ne on tämmösiä 15 kilon säkkiä. Mä voin näyttää kohta. Tämmönen säkki. Ja näitä nyt on erilaisia. Näitä on melkein joka paikassa myynnissä. Nämä nyt oli paikallisesta rautakaupasta 6,5 € kappale, tai monesti näitä on niin kuin lämmityskauden alussa lavoittain tai isompina määrinä myynnissä vähän halvemmalla, jos ostaa 10 säkkiä tai 20 säkkiä tai lavallisen. Toki kun me ei itse lämmitetä meidän taloa pelleteillä ainakaan nyt toistaiseksi, niin nämä nyt on enemmän sitten satunnaiseen käyttöön. Sinne menee siihen tuommoiseen pieneen pellettitakkaan, niin yksi tommonen vähän ehkä 20 kiloa sinne menee, jos noin on 15 kiloa noissakin. Siihen omaan säiliöön ja aika pitkään sillä lämmittelee. Tietenkin jos se on niinku koko ajan päällä ja se on niinku päätoiminen lämmönlähde, niin toki sitä kuluu. Ja jos koko ajan polttaa, niin vähintään kerran viikossa, ehkä pari kertaa viikossa saa sitten tuhkaimurilla imuroida siitä pellettitakasta ne tuhkat pois. Joo, tämmöstä. No niin, alkaa jo aurinko painua ja kuu komeasti tuolta paistaa.
Gel am Seehen menossa ja vielä olisi 1,5 tuntia ajomatkaa. Menee viimeinen tunteroinen pimeimmässä ja siellä sitten seuraava viikko laskemista. Toivottavasti kelit suosii. Nyt on vähän niinku auton mittari näyttää -4 astetta ja täällä on tiet kuitenkin sulat ja niitä on suolattu. Uskaltaa ajella. Komeat maisemat. Tästä Alppien yli ja mennään. Kiitos, että olit mukana. Tilaa kanava, jos haluat jatkaa matkaa meidän kanssa. Ja kerro kommenteissa, mikä oli sun suosikkikohta videosta. Kiitos. Miettucelli, unelmaelämää Piemontessa. Miettucelli, unelmaelämää Piemontessa. Miettucelli, unelmaelämää Piemontessa.